Okei, täällä ollaan. Tervetuloa maailman suurimmalle, pienimmälle, pisimpään jatkuneelle aktiiviselle YouTube-kanavan kakkoskanavalle. Minun nimeni on Siirtoehdo. Ja jälleen kerran on kuuma kesäpäivä. Katsotaanpa, millä voimme helpottaa oloamme. Jälleen kerran muovipussissa ja muovipussista paljastuu USB-tuuletin tämän näköinen. Ja takanahan on, että on eri vaihtoehtoja. On ihan perustuuletin, sitten on semmoinen, jossa on tää sinistä väriä, sitten on niinku vaihtuvia värejä, sitten siihen saa tekstin ja sitten saa tekstin ja lämpötilan. Mutta mihinkään näistä ei ole laitettu tässä tuotteessa ruksia, että mikä tämä olisi. Ja eri niinku speksit löytyy eri merkkiselle tuulettimelle, mutta tosiaan siis tässä ei missään lue. Tää lukee vaan tää UF211. Ja nämä on kaikki siis UF211-malleja, mutta näissä on toi -01-05-versio perässä. Ja tosiaan missään ei lue, että mikä tämä olisi. Joten mielenkiinnolla haluan nähdä, mitä täältä oikeasti siis löytyy, mikä noista. Tietenkin parashan olisi, että täältä tulisi toi kallein. Tuotehan maksoi 3,36 €. Ja tosiaan täältäkin lukee vaan patenttinumero. Ja eBaystä ostettu jälleen kerran, ja tosiaan myyjänä oli tällä kertaa New Frog. Eli jenkkiläinenhän se taitaa olla. Eli tosi tämmönen voi vääntää mihin asentoon tahansa ja pysyy hatch cool. Eli juuri tälleen kuumalla kelillä, niin tää voi olla erittäin hyvä. Tää on vähän tämmönen, että vähän on niinku taipunut. Mutta ei se varmaan haittaa. Joku yksi näppäin löytyy täältä. Testataksemme tätä laitetta, niin käytetään taas tätä varavirtalähettä, mikä sattuu aina tässä olemaan lähellä. Eli katsotaanpas noin ja ei ole kyllä nyt kovin kummonen tuuletin nopeus, että siis on se nyt ihan ok, että niin kuin sanotaanko tähän asti tulee semmoinen vielä ok ilmavirta. Ja tosiaan, eli nythän jos tämä olisi mikä tahansa teksti- tai kelloversio, niin mä voisin painaa näppäintä pohjassa. Ja nyt tosiaan pitäisi alkaa vilkkumaan jonkun tekstin tuossa, mutta näinhän ei käy. Se vaan sammuu siitä. Eli katsotaanpa mikä versio meillä on. Meillä olisi siis tämän tekstin mukaan tuo kolmonen. Eli ei nyt halvin malli, mutta ei ole myöskään kalli. Nyt on pimennysverhot päällä, eli tältä se näyttää. Tuohon nyt tietenkin tulee vähän tuo kameran viivettä, eli noin mustat palkit ovat sitä kameran aiheuttamaa. Oikeasti näyttää tuolta, miltä se kuvio siellä taustalla pitäisikin näyttää. Se ehkä vähän lievenee, mitä kauemmas sitä vie. Hieno siis kuvio, väri. Ei ole ollenkaan tuommoinen, että saisi epilepsiakohtauksen tuosta, että se on tosi tuommoinen kiva. Pitkään pitää, olisikohan se niinku sekunnin taitaa ainakin, ei tule sen enemmän. Varmaankaan lähemmäs 2 sekuntia se pitää sen saman kuvion ja sitten se vasta vaihtaa sitä. Eli jos tyyliin illalla tykkäät olla koneella, nyt asetan sen silleen, että se olisi niinku meikäläisen päin. Nyt illalla tykkäät olla koneella eikä vielä ole ilma viilentynyt tarpeeksi, niin mikäs tämän hauskempaa kuin käyttää tällaista. Ja tosiaan ihan perus USPiin saadaan kiinni. Aika paljon tärisee kyllä siis, että se on nyt huono. Mutta se varmasti johtuu enemmänkin tästä johdosta, mikä tässä on, koska tosiaan tämä on niin paksu ja jäykkä, niin se ottaa sen värinän paljon herkemmin kuin mikään muu. Eli illalla, jos huone on vielä vähän liian kuuma, niin sitten tässä ilman muuta sulle hauska tuuletin. Tosiaan tämä puhallusvoima ei ole nyt kovin kova. Eli ei ole niinku nyt. Se on vähän niin kuin pettymys suorastaan jopa tämä puhalluksen voima. Että kyllä se nyt tuntuu kevyenä viilennyksenä, mutta ei yhtään sen enempää. Ja tosiaan laitan linkin kyllä kuvaukseen taas sieltä sivuilta. Sitten voi itse katsoa vähän noita kalliimpia malleja. Eli sitten voitte saada sen kellon tuohon ja lämpötilan ja kaiken tämmöisen. Eli tällainen video tällä kertaa. Hauska tuuletin, kivat ledivalot siinä. Varsinainen tuuletusteho ei ole järisyttävän kova, mutta kuitenkin viilentää jonkin verran. Enemmänkin ehkä hauskuutena toi LED-valot, mitkä siinä on. Varsinkin jos olet illalla koneella ja on sattu olemaan silleen vielä, että missä ikinä sun kone onkaan, niin sinne paistaa ilta-aurinko, niin silloin tämä on varmaan aika
pähe. Tokihan tämän saa siis minne tahansa ulos piknikillekin mukaan tyyliin näin varavirtalähteen kautta. Eli alle 4 euroa tällainen tuuletin, jos on käyttöä, niin kannattaa hommata. Jos ei ole käyttöä, niin älä homma. Kiitoksia kaikille, kun katsoitte. Näkemiin. Eli tällainen video tällä kertaa. Hauska tuuletin. Kiva. Hup.